Kate, ala tulla. Koko ajan. Gibbs! Olet kunnossa? Kyllä. Ja Kate, sinä myös. Joo. Kate, olen niin pahoillani. Abby, ei se sinun syy ollut. Keltanokka, ota kameraa ja tule. Jätän Katein sinulle. Keltanokka, vauhtia! Tule mama. Gibbs, tämä on naurettavaa. Olen suojellut presidenttiä ja katso minua. Olen vieläkin hengissä. Luuletko, etten osaa suojella itseäni? Hei, olen ensisijaisen agentti. Kai, mä nyt vähän tiedän mitä mä teen. Kate, Liisa tapettiin. Sinä olet seuraavaksi, jos Liisa oli oikeassa. Entä jos emme laske sen varaan? Kate, tämä ei ole valtakysymys. Pysy täällä ja ole täällä turvassa. Joten... Tule keltanokka. Tulen. Gibbs, päästä minut kentälle. Viimeisen kerran ei käy. Just. Gibbsin päätä ei noin vain käännetä. No ei ihan. Lottovoittokin olisi todennäköisempää. No ehkä. Tule. No, mitäs tehdään siihen saakka, kunnes saadaan todisteita? En mä tiedä. Kate, nouse ylös. Mitä nyt? Mulla on sulla jotain, joka voi auttaa sua. Niin mikä? Albert. Albert? Joo, tää. Pehmä norsuko. Joo, mua se ainakin auttaa. No. Kiitos, Sopi. Eipä mitään. Kate, haluaisitko kuunnella musiikkia? Abby, en ole juuri nyt sillä tuulella. Ymmärrän. Abby, paikalla ollaan. Sinä olet juuri ajoissa. Missä kahvi? Kahviko? Niin, tuot minulle aina tähän aikaan kahvia. En tänään. Et ole ansainnut sitä vielä. Just. No, mitäs toit? Todisteita. Pipo löytyi ikkunan takaa, josta luotikin tuli. Ja kamera. Kamerako? Sillä on ehkä kuvattu rikos. Abby, tutki asiaa. Ja Kate voi ottaa, jos haluaa. Abby, mitä Gibbs toi? Todisteita, kameraan ja hatun. Tuo hattu näyttää ihan erikoisagentti Tomin hatulta. Minä tiedän. Voisiko se... Ei, tai siis voi, mutta minun on tutkittava asia ensin. No, mitä odotat? En mitään. Sitä minäkin. Kate, pyydä Gibbs tänne. Hyvä on. Gibbs, sinua minä juuri etsinkin. Löysikö Abby jotain? Kyllä, äkkiä. Abby, mitä löysit? No, aloitetaan siitä. Elikkä tästä kamerasta. Se on NCIS:n kamera. NCIS:n kamera? Kyllä, sarjaluvut täsmäävät. Se on agentti Sian kamera. Selvä, täytyy pyytää hänet kuulusteltavaksi. Ja tämä hattu. Se on
agentti Tomin hattu. Selvä. Gips. Se tarkoittaa sitä, että joku on joko lavastanut 2 NCS:n agenttia syylliseksi, tai sitten he ovat syyllisiä. Kaikki on tässä vaiheessa vielä mahdollista. Niin on. Mutta tämä koskee sinuakin, Katie. Miten se nyt minua koskee? Et ole siis turvassakaan täällä. Gips, please! On suojellut presidenttiä, on elossa, joten mikä on ongelma? Lähde Tonin mukaan Tonin luokse. Mitä? Tonin? Luuleeko sä sitten, että se suojelee mua paremmin kuin minä? Ainakin olette yhdessä. Onnea, Kate. Abby! Tony, luuleeko sä, että mä aion olla täällä? Gips käskee. En minäkään haluaisi. No kiitos kohteliaisuudesta kumminkin. Mikä ihmeen vierasuhde tämäkin on? Joku lastensänky. No anteeksi, en oo varautunut vieraisiin. No ei tää oo mitenkään mun vika, vaan Gipsin. Joo, mä tiedän sen. Joten säkin voit lopettaa tuon valittamisen. Mitä mä oon niinku nyt taas tehnyt? Mitä sä nyt haluat? En saa päästä sua silmistäni, Gips sanoi. En tiennyt, että välität musta. En mä välitäkään, mutta kun en halua kuolla. Gips tappaa mut, jos sulle käy jotain. Usko jo, mulle ei käy mitään.